Tässä olisi tämmönen tyyny. Ai hittoo. Älä nyt viitti, Seppo. Susta on riesaa aina vaan. Turpo kiinni. Hei helvetti. Onkaa tässä talossa yhtä kämppää. Älä nyt lonksuta niitä leukojas vaan häivy. Toiset yrittää täällä nukkua. Ja nähdä unia. Mä jätin 5 000 tuon jääkaapin päälle. Mitä? Siis 5 000? 5 000. Mulla on kyllä pakko myöntää, että se ei riitä. No niin varma. Usko pois. Mä oon korviani myöten veloissa. Eikä mulla ole aavistustakaan, miten mä selviän niistä. 5 000. Se on aivan liian vähän. Minkä takia? Mun hautajan hoitomaksut on 1,5 miljoonaa. Mä en usko sua. Mulla on ollut elämässä niin paljon huonoa tuuria, että tommonen tuomitseminen se tuntuu tosi pahalta. Ja niin, seuraavana aamuna. Mikäs toi on? Hyvä Ismo Laitala. Tässä on tappolista. Pyydämme tappamaan Sepon välittömästi. Sä saat siitä hyvästä. 1,5 miljoonaa. Rakkaudella sun isäs Laitala. Mafioso Laitala. Mitä ihmettä mun isä oikein meinaa? Eiku hitto. Nythän mä muistan. 1,5 miljoonaa euroa. Mä pystyn maksamaan hautajan hoitomaksut välittömästi. No niin. Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä Sepon sohvalle. Nokka unet. Heippa. Ihaha. Ihaha. Eho herra. Mitä? Missä? Helvetissä. Mä oon. Arvon herra, suo minulle anteeksi, jos minun yliluonnollinen ja sulava liikuntani sai teidän verenne hyytymään. Isä, mikäs mafioso sä luulet olevas? Hei hei poika, älä ala isälles uhoa. Mä en usko, että sä olet mun isä. Niin varmaa joo. Mä en aio tappaa ketään. Kuulest poika? Mä olin murhaaja jo silloin, kun sä olit vielä kapaloissa. Eli täällä tehdään työt sillä tavalla, kun mä haluan. Katos, mikä toi on? Viimeisiä puolesta Stellans kaupassa. Seppo, ole hyvä. Antiikki, tässä nyt tulee ensimmäisenä mieleen. Niin, sulla oli se antiikki. Seksi, Seppo. Pyrkii eduskuntaan. Ai jaa. Enkä mä halua mitään rähmäkäpälää. Minnekään eduskuntaan. No, mitä väliä sillä on? Seppo. Se on vaarallinen mies. Mutkun. Seppo on mun ystä. Mutkun. Sulla on velkoja. Hyvä on, mä suostun. Mutta yhdellä ehdolla. Jos sä korotat, no hyvä on. Käykö 2 000 000 euroa? Seppo ja Ulla. Anteeksi. Mitä sä teet? Miljonäär. Sydämen sisäinen ääni. Mulla se plan. Miljonäär. Altu jokainen lääni. Miljonääri. Miljonäär. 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 Mulla se plan. Miljonäär.